Moro! Mä oon Pinja ja mä toimin täällä Prisma-Launeella tiiminvetäjänä tässä meidän ruoan verkkokaupassa. Ja tänään te pääsette näkemään vähän keräilijän työpäivää, että mitä me täällä päivän aikana tehdään ja miten nämä tilaukset päätyy sitten asiakkaiden kotiovelle sekä noutolokerikkoihin. Eli meidän keräilijöiden tärkein työvälinehän on tämä Kamu, missä on tällainen keräytinsovellus, millä me sitten kerätään näitä asiakkaiden tilauksia, mitä on tullut tämän päivän aikana. Ja tämä näyttääkin olevan tällainen 4 laatikon tilaus, mikä me voitaisiin nyt ottaa keräilyyn. Joten eiköhän me ensimmäisenä aloiteta sillä, että me laitetaan nuo laatikot valmiiksi, niin me päästään sitten matkaan. Tässä on siis meidän keräilykärry, ja näillä pystyy keräämään ihan useammankin tilauksen kerralla. Näin. Tänne keräyttimen kaverissa me tietysti tarvitaan sormiskanneri, millä me piipataan nämä tuotteet tuossa tilauksessa. Aina nappia painamalla, niin me saadaan se tuote skannattua tänne keräyttimeen. Meillähän on täällä jokaisessa myymälässä oma optimoitu keräilyreitti, mitä me noudatetaan, ja sillä tavoin me saadaan kaikista nopeimmiten kerättyä tilaus. Ensimmäisenä me mennään tonne käyttötavarapuolelle hakemaan ensimmäistä tuotetta. Meillä on tällaiset niin kuin merkkivalo-ohjaustoiminto täällä keräyttimessä. Näiden meidän sähköisten hintaetikettien ansiosta pystytään löytämään meidän tuote paljon paremmin. Eli kun mä painan tuosta merkkivalon kohdalta, se näyttää mulle vilkutuksella, että mistä mä löydän sen kyseisen tuotteen. Ja näin. Tämä helpottaa tosi paljon meidän keräilijöiden työtä. Mikäli tuote on sillä hetkellä loppu meidän hyllystä, jos asiakas on luvan antanut korvata, niin me yritetään parhaamme mukaan vaihtaa se toiseen samanmukaiseen tuotteeseen. Tietysti jos asiakas on laittanut korvauskiellon, niin sitten me laitetaan se tuote puuttuvaksi. Ja me pyritään aina pakkaamaan asiakkaiden tilaukset niin, että jokainen laatikko tulee mahdollisimman täyteen, ettei asiakkaat joudu vahingossakaan maksamaan puolityhjästä laatikosta. Sipsithän me aina pakataan päällimmäiseksi laatikkoon, ettei ne vahingossakaan murskaannu sitten muiden painavempien tuotteiden alle. Ja näiden laatikoiden maksimipainohan on 15 kiloa, eli nämä siis kantaa sen about 15 litran maitotölkkiä. Meillähän tämä keräytin ilmoittaa tietyt päivämäärävaatimukset, esimerkiksi leivissä, lihoissa, maidoissa, joten me tarkistetaan aina leipäpussissa, että se täyttää sen päiväysvaatimuksen. Me valitaan hedelmät ja vihannekset yleensä silleen, miten mä oon opettanut muillekin keräilijöille, että ota sellaisia, mitä ottaisit itselleskin, kun käyt kaupassa. Nyt me ollaan tosiaan tämä asiakkaan tilaus kerätty, ja koska kyse on kuljetuksesta, niin nyt me seuraavaksi tulostetaan kuljetustarrat tähän asiakkaan tilauksiin ja laatikoihin. Ja tämä on tosiaan meidän kuljetuskylmiö, mistä meidän kuskit tulee hakemaan sitten nämä meidän kuljetusasiakkaiden tilaukset. Ja mehän pyritään näiden tilausasiakkaiden tilausten kanssa tekemään niin, kun me tänne kasataan näitä, että me pinotaan nämä mahdollisimman tukevasti ja maksimissaan 4 laatikkoa laitetaan päällekkäin. Eikö olisikin kiva ajatus, jos joku keräisi ruokaostokset sun puolesta? Joten meepä osoitteeseen s-kaupat.fi tai s-kaupat-sovellukseen ja tee oma tilauksesi jo tänään.